Tervetuloa seuraamaan Porin helluntai-seurakunnan Jumalan palvelusta. Tuo striimi alkaa ihan kohta, mutta vielä ennen sitä tulee vähän tietoja meidän tulevasta toiminnasta.
joka elää meidän maamme keskellä. Ja Herra, rukoilemme sitä, että evankeliumi voisi levitä myös heidän keskellään väkevästi ja voimallisesti. Ja kiitos siitä, että saamme tänä päivänä viettää tätä juhla Jumalan palvelusta ja siunata elämää ja valoa ja sitä toimintaa ja työtä, mitä he tekevät tässä maassa ja aina maan rajojen ulkopuolelle asti. Isä Jeesuksen nimessä. Aamen. Mirjam, ole hyvä. Rauhaa kaikille. Mä oon Mirjam Haakert ja me tultiin tuolta Espoosta lähetyskappelista. Piti ihan miettiä, mikä oli oma seurakunnan nimi. Mutta sieltä Leppävaaraan lähetyskappelista me tultiin Roni Palmruusin kanssa, joka sitten meillä tässä laulussa myös palvelee. Ja Jussi Erling palvelee sitten sanassa. Meillä oli eilen siellä meidän seurakunnassa niin mahtavat naisten päivä. Meillä oli semmoinen evankelista tuolta Hämeenlinnasta, kun Maija Haikonen oli oikein tulisieluinen evankelista. Niin ihana päivä oli, että kyllä Jumala antoi meille sinne oikein semmoisia helmiä ja vahvaa ruokaa syödäkseen. Mutta jos mäkin tähän alkuun vähän rukoilen, ja voidaan rukoilla yhdessä. Kiitos Jeesus rakas, että me saadaan olla, Herra, yhdessä tässä kaikki koolla, Herra, sinun nimessäsi, Herra. Kiitos Jeesus rakas, että me saadaan, Herra, yhdessä tässä, Herra, totisesti oikein niin kuin yhteisestä uskosta, Herra rakas, kasvaa tässä. Kiitos Jeesus rakas siitä, että Herra on tämä seurakunta ja on niin monta muuta seurakuntaa tässä Suomessa, Herra, jota sä oot siunannut ja me pyydetään, Herra, jokaiselle seurakunnalle siunausta. Vahvista meidän seurakuntia, Herra. Vahvista jokaisen seurakunnan jokaista jäsentä. Vahvista niitä, jotka johtavat, Herra. Kiitos Jeesus rakas, että sä siunaat totisesti, Herra, jokaista seurakuntaa. Ja Herra, anna meille tulla meille jokaiselle meidän oma seurakunta rakkaaksi ja tärkeäksi. Jeesuksen nimessä. Aamen. Mä ajattelin, että tähän alkuun, Roni, jos tulet laulaa 2 laulua, ja tämän 2 laulun jälkeen sä voisit antaa henkilökohtaisen todistuksen. Kuin säteet auringon, loista aamun koittohon. Samoin rakkaus voi mieltä lämmittää. Pelon poistaa kokonaan, tuo se tullessaan. Sekä riidat, kiistat, kaikki hiljentää. Kuin säteet auringon, loista aamun koittohon, poista varjot sekä öiset usvat maan. Samoin armoi Jumalan, loista yöhön maailman. Uuden päivän sieluun tuo se tullessaan. Kuin virta keväinen, tulvi yli äyräitten, murtaa tieltään kaikki esteet voimallaan. Samoin virta rakkauden, tulvi
tulvi luokse syntisen, poistaa tunnon tuskat, murheet kokonaan. Niin kuin päivä säteillään poistaa roudan sekä jään, samoin rakkaus voi mielet lämmittää. Pelon poistaa kokonaan, voiman tuo se tullessaan, sekä riidat kiistat kaikki selventää. Pelon poistaa kokonaan, voiman tuo se tullessaan, sekä riidat kiistat kaikki hiljentää. Aamen. Kyllä on jännä paikka tulla ja noussa aina tähän ja lähteä laulamaan. Ja oikein mun rukoukseni oli, kun mä ajettiin tänne, että Isä, anna, että me ei niin kuin loistettaisi siellä, vaan Isä, että sun Herra rakas kuuluisuus tulisi. Ja jotenkin, että se sun tekemä työ näkyisi meissä ja sua Isä tulisi kirkastetuksi täällä. Niin täällä me nyt ollaan. Ja on mukava nähdä, että Porissa on näin iso seurakunta ja hieno seurakunta. Ja meidät otettiin hienosti vastaan, että miksaaja tuli heti mua auttamaan ja laittoi kaikki vehkeet viimeisen päälle. Ja täällä on kyllä mukava olla. Mutta mä laulan vielä yhden laulun ja sitten kerron omasta uskon tulostani. Kuka voi vapauttaa, kun ne itse solmimaansa auki saa? Yksin Jeesus. Kuka voi pelastaa, kun ei ollien korsi kanna hukkuvaa? Yksin Jeesus. Kuinka saa palamaan tulen siellä, missä suoraan sieluun saa puhaltaa viima rakkauden, sammuttaa. Sinne voi suojan rakentaa. Sinne voi suojan rakentaa. Yksin Jeesus. Kuka voi sovittaa rikkomukset vastaan itse Jumalaa? Yksin Jeesus. Kuka voi parantaa sydän solkenaan, kun verta vuodattaa? Yksin Jeesus. Kuinka voi rakentaa elämänsä raunioista parempaa, perustaa, jota huominen ei voisi horjuttaa. Elämän uuden aloittaa. Mahdollisuuden tarjoaa.
Jeesus saa palamaan. Tulen siellä, missä suoraan sieluun saa puhaltaa. Vihan viima rakkauden mi sammuttaa. Sinne voi suojan rakentaa. Sinne voi suojan rakentaa. Yksin Jeesus. Yksin Jeesus. Yksin Jeesus. Kiitos aplodeista. Mutta täytyy sanoa, että kaikki kunnia kuuluu Jumalalle. Puhunko mä tähän mikkiin vai puhunko mä tuohon mikkiin? Okei. Mun pitäisi henkilökohtaisesti todistaa ja monesti niin kuin kerrotaan joku semmoinen niin kuin kertomus tai tarina siitä, että kuinka Jumala pelasti mut syvältä. Mutta kiitos Jumalalle, mä oon pienestä pojasta asti ollut uskossa. Ja mä oon saanut kasvaa helluntai-seurakunnan keskellä ja nähdä ihan niin kuin sieltä käsin sitä, että jos ihminen seuraa Jeesusta, niin mihin se elämä vie. Ja sitten jos ihminen seuraa oman tahdon tietä, niin mitä se tuo tullessaan. Eli mun koti on ollut semmoinen, että mun äiti on ollut aina uskossa ja aina vei meitä lapsia seurakunnan keskelle ja me saatiin kasvaa siskon kanssa seurakunnan keskellä. Mutta isä oli taas semmoinen, että se hirveästi hapuili omissa askeleissaan. Ja monta kertaa niin kuin lapsena tultiin siihen tulokseen, että mitäs tuo viina tuo niin kuin mukanansa. Ja 8 kertalaisuutta vankilassa. Ja me tietysti lapsina aina nähtiin ja koettiin sitä, että miten se voi ollakin noin, että on niin mustavalkoista se elämä, että joko ollaan uskossa tai ei olla uskossa. Ja se opetti ehkä omastakin ajattelutavasta sellaisen jollain tavalla mustavalkoisen, että hirveästi oli niin kuin pipo tiukalla. Ja pikkuhiljaa sitten, kun tuli vähän vanhemmaksi ja sillä lailla niin kuin ajokortti-ikään, niin pitihän se sitten omiakin siipiä kokeilla, että olisiko sillä maailmassa jotakin annettavaa ja tarjottavaa mulle. Ja koskaan en kovin syvälle vaipunut, mutta se semmoinen tila oli kumminkin hirveä, että mä tietoisesti käänsin selän Jumalalle ja olin hirveästi kiinnostunut, niin kuin mitä kaikkea maailmassa voisi olla. Mutta kiitos Jumalalle, että tuli paljon sellaisia tilanteita, että ihmiset tuli sanomaan, että sä et kuulu tänne. Että sussa on jotenkin niinku semmoinen erilainen loisto ja kirkkaus kuin meissä muissa. Ja se musta tuntui aluksi vähän niinku loukkaavalta, mutta sitten se rupesi puhuttelemaan, että niin tosissaan, että enhän mä ole tämmöinen mies, että mä oon uskossa ollut pienestä asti eikä Jumala kadu sitä kutsua, että mikä hän on mullekin antanut. Ja jotenkin se rupesi puhuttelemaan ja tuli sellaisia ajatuksia, että Jumala, enkö mä pääse susta eroon? No, taivas oli sillä tavalla hiljaa, ettei mä kuulu ääntä siihen, mutta olosuhteet johdatti mua niin, että mä menin semmoiseen, taisi olla muuten Elämää valokokous. Ja Myyrmäessä oltiin kokoonnuttu ja siellä oli semmoinen tilaisuus, missä niin kuin lapsuuden kaverit, niin ne esitteli meille sitä Taivaan portit, helvetin liekit -näytelmää. Ja se jotenkin konkretisoitu siinä, että hyvänen aika, että mä olisinkin tuolla toisella puolella nyt, että jos Ylkä tulisi. Mä oon jotenkin ihan väärään suuntaan lähtenyt elämässä. Ja nyt kun se piirrettiin se kuva mulle sen raaman avulla, niin mä ajattelin, että mulla voi olla muuta vaihtoehtoa kuin palata takaisin isän luokse. Ja no, se oli niin valtava se kokemus sitten, kun päätti kääntyä, niin Jumala alkoi heti puhumaan mulle, että katso poikani, sä voit tästä hetkestä olla vapaa kaikesta, mitä maailma on antanut sulle ja tuhonnut sua. Ja no siitä asti on saanut kasvaa uskossa sitten ja
ei voi kuin kiitellä Jumalaa ja oikeasti todistaa, että asiat on hyviä ja kaikki asiat on elämässä hyviä. Tänä päivänä se hapuileva isäkin, niin se on uskossa oleva mies ja eikä enää hapuile, että on tullut niin aikuisen ikää. Ja joulukuussa mut siunattiin vanhimmistoon siinä Leppävaaran lähetyskappelissa ja on uskottu laumaa osaksi mullekin. Niin jotenkin sekin on semmoinen niin kuin tilanne, että mä en olisi niin kuin koskaan voinut kuvitellakaan, että mulle annetaan joku vastuu. Mutta jotenkin sitten kun miettii, että sana sanoo näin, että jos me tunnustamme syntimme, niin Jumala, joka on uskollinen ja vanhurskas, antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Niin, että mäkin saan olla osallisena tosta, mitä sana lupaa. Ja sitä kautta voin olla myöskin Jumalan käytössä. Ei mulla tämän enempää. Mä tulin kuitenkin tähän väliin vielä, mutta tämä oli sovittu kyllä Mirjamin kanssa etukäteen. Seuraavan laulun aikana me kerätään vapaaehtoinen rahalahja, uhrilahja, millä nimellä sitten haluat sitä kutsua. Tämän seurakunnan kautta tehtävään Jumalan valtakunnan työhön. Me erikseen muistetaan Elämä ja Valo ry:tä sitten pienellä lahjalla ja halutaan olla tukemassa sitä työtä, mitä he tekevät romanikansan keskuudessa ja myös kaikkien ihmisten keskuudessa, ei pelkästään romanien keskuudessa. Screenille varmaan tulee MobilePay-numero 78707. Voit antaa myös, jos sulla on MobilePay-appi puhelimessa, niin sitä kautta rahalahjan tai sitten kirjakaupassa tämän jälkeen. Ja kuukausiohjelmasta löytyy seurakunnan tilitiedot. Taisi perjantaina tulla tekstiviestikin, sielläkin on tilitiedot ja viitenumero. Myös seurakunnan taloudellisesta tilanteesta seurakunnan jäsenille. Ja sen jälkeen sitten Mirjami johtaa tätä tilaisuutta taas eteenpäin. Kiitos. Kun aamuisin silmäni nostan ja katselen aurinkoon, se armoa säteilee sieluun, saa tuntoni kiitokseen. Isälle taivaan lauluin soi taivon asti. Virteni viritän, kiitoksein kohotan Herralle maan ja taivaan. Kun iltaisin käteni ristin, saan katsella vapahtajaa. Niin täyttyi sieluni taivas ja unohdan kyyneleet. Suo kulkuni olla harras, kun taivallan päällä maan. Jos matkallain askelkin painaa, oi tuethan horjuvaa. Kunnian säkeitä sinulle veisaan,
tulla, kun valoisan ikiaamuun mä herätä kerran saan. Mun käteni tartut silloin, saan sylisi paina pään. Kiitos. Haluan ihan ensimmäiseksi kiittää seurakuntaa, kun me ollaan saatu tulla tänne. Ettei se vaan unohdu multa. Teillä on niin hieno seurakunta. Me ihmeteltiin, kun me tultiin sisään, että voi kun olikin iso seurakunta. Ja hieno rakennus teillä. Eilen kun mä mietin, luin Raamattua ja mietin tätä tilaisuutta, niin mulle tuli tämmöinen mieleen kirja hebrealaisille 4. luku 16 jae. Käykäämme sen tähden uskalluksella armoistuimen eteen, että saisimme laupeuden ja löytäisimme armon avuksemme oikeaan aikaan. Jotenkin mä ajattelin, että mä haluaisin rohkaista teitä, että seurakuntana älkää väsykö, älkääkä lannistuko. Että tuli ajatuksiin se, että joskus voi olla seurakuntanakin semmoinen, miksi sitä voisi sanoa, semmoinen, olisiko se ilmapiirissä vai missä se on, mutta voi tulla sellainen lannistunut olo ja semmoinen, että miten me oikeasti vaikutetaan tälläkin paikkakunnalla ja onko meidän tekemisellä merkitystä. Mä en tiedä, onko teillä näin, mutta mun ajatuksiin tuli tämmöisiä ajatuksia. Koska meillä ainakin joskus tuntuu siltä, että Herra, mitä me voitaisiin tehdä. Mutta sitten tulee se ajatus, että työ on Herran, kaikki on Herran. Ja miten se sana sanokaan siellä, että jollet Herra sinä siunaa, niin tyhjää me huonetta rakennamme. Että voi kumpa me ihmisinä oppisimmekin aina vaan enemmän ja jotenkin herkemmin jättämään kaiken Jumalalle. Niin kuin tässä sanan paikassakin sanotaan, että me ajoissa menisimme sinne Jeesuksen luo. Että me ensin itse yrittäisiin aina tehdä niitä asioita, niin kuin me ihmisinä ihan varmaan kaikki sitä tehdään monesti. Että me itse ensin hoidetaan niitä asioita. Ja sitten me mennään Jeesuksen luo, mutta mitä jos me mentäisikin, niin kuin tässä sanotaan vaikka näin, että niin mähän en osaa tätä paikkaa niin selittää, no mikään teologi, mutta tässä kun sanotaan, että löytäisimme armon avuksemme oikeaan aikaan. Voisiko se olla just sitä, että mentäisiin ajoissa ensin, jos me mentäisikin ensin sinne Herran luo ja pyydettäisiin Herralta sitä kaikkea, mitä hän haluaa meidän elämään tehdä ja mitä hän haluaa tehdä meille myös myöskin seurakuntana, että ei tarvitsisi ikään kuin ensin yrittää itse, vaikka on kaikki se hyvä tahto ja kaikki se hyvä siinä, mutta että monesti ne asiat voi tulla niin isoksi ja vaikeiksi, että se voi tuntua, että veetäänkin vähän semmoisia kiviä tuolla perässä. Että joskus vaan ne tilanteet voi olla niin monessa suhteessa niin kuin seurakunnassakin sellaista, että ei aina niin helppoa ole. Mutta tässäkin niin kuin tämä sanan paikka rohkaisee meitä seurakuntana, se rohkaisee meitä henkilökohtaisesti.
Käykäämme sen tähden uskalluksella armoistuimen eteen, että saisimme laupeuden ja löytäisimme armon avuksemme oikeaa aikaa. Kiitos Jumalalle tästä. Sitten meillä olisi Jussi voisi tulla tähän ja hän esittelee sitten videon elämää valosta. Olen kuullut joskus hyvin monesti, että yksi kuva kertoo 1000 sanaa. Ja annetaan nytkin kuvaan kertoo ne kaikki sanat. Oliko se Aapo, niin laitat sä Aapo sieltä sen videon käyntiin ja pidetään kaikki peukut pystyssä, että se toimii. Äsken ainakin toimi. Ja mehän asuttiin Haapamäellä silloin ja meillä oli semmoinen rintamamiestila ja Vihtavuoren sitä kokousta nyt sanotaan ja niitä juhlia, ne oli romanijuhlat, minkä keskelle niin asetettiin sitä perustamistilanne. Ja se nähtiin valtavan tärkeänä sitten just, että niin oman heimon keskelle perustettaisiin joku tällainen yhtäläisyys. Ja siinä käskettiin sitten meitä, jotka nyt oli Mäntyniemen Viljo oli, Erosen Helli oli, Rudi Ruut oli, Setälän Mandi oli ja niin siihen tilanteeseen ja siinä neuvoteltiin sitten ja mun vanhemmat tietenkin. Siinä neuvoteltiin justiin tästä Elämää valon yhdistyksen perustamisesta. En muista sitä, että oliko samana vuonna, mutta siihen sitten kumminkin niin päädyttiin kanssa tämän lehden julkaisuun. No meille nuoremmille jäi ainakin niinku innoittavana esimerkkinä se, että kun Mäntyniemen Viljo ja Juhani Eriksson, niin heillä oli niin valtava rakkaudellinen into ja siihen työhön ja että eteenpäin piti mennä. Niin Jo 60 vuoden ajan Elämää valo -järjestö ja sen työntekijät ovat tehneet työtä keskellä elämää. Tänään se näkyy esimerkiksi perheiden parissa tehtävänä työnä, työssä rikostaustaisten henkilöiden kanssa, seurakuntien kanssa järjestettävinä tapahtumina, surutilanteiden tukitoimintana tai vaikkapa Itä-Euroopan romanien parissa tehtävänä romanilähetystyönä. Nämä vain muutama esimerkki monipuolista työstämme. Elämä on täynnä tilanteita, joissa kukin meistä vuorollaan tarvitsee rinnalleen tukijaa tai auttavaa kättä elämäntilanteiden keskellä. Meidän näkymme on olla juuri niissä tilanteissa kohtaamassa ja myötävaikuttamassa positiiviseen muutokseen. Työ, jota teemme, on pitkäjännitteistä ja välttämättä emme näe muutoksia kädenkäänteessä, mutta olemme saaneet nähdä ja kokea, kuinka monen nuoren elämä on muuttunut, kun evankeliumi on saavuttanut heidät. Monen kohdalla päihteiden käyttö on loppunut ja on löydetty niin sanottu ehyt elämäntapa. Perheiden kohdalla on tapahtunut eheytymistä elämän eri alueilla ja keskustelujen tuloksena ovat saaneet aivan uuden otteen elämästä.
Ja kun romaneita tulee uskoon eri paikkakunnilla, niin tässä muutosprosessissa paikallisseurakunnilla sekä vapaaehtoistyöntekijöillämme on suuri rooli. Järjestömme laaja ja monipuolinen työ kotimaan yksilöihmisten kohtaamisista aina lähetystyön laajaan rakentamiseen on mahdollista vain seurakuntien, yhteistyökumppanien sekä ennen kaikkea vapaaehtoistyöntekijöiden ansiosta. Tämä työ on alusta saakka ollut tavallisten ihmisten työtä, jotka ovat seuranneet näkyään ja palvelleet sydämellään. Tänäänkin työ tarvitsee juuri tällaisia ihmisiä. Lisätietoja työstämme saat kotisivuimme kautta, josta löytyy yhteistietomme sekä seuraamalla meidän sosiaalisen median kanavia. Ota rohkeasti yhteyttä, jos haluat tietää lisää työstämme, järjestää yhteisiä tapahtumia tai tulla mukaan työhömme. Joo, tuossa videolla näkyy mitä kaikkea Elämä ja Valo tekee. Ja nyt meillä on myös sitten tuossa Elämä ja Valo myös on nähnyt niin kuin naisten työn myös niin kuin hyvin tärkeäksi. Ja nyt meillä on ollutkin sitten, ollaan koottu sitten tiimi siihen ja meillä on sitten alkanut noin puolitoista vuotta sitten tämmöinen naisten Teamsi. Ja siihen yleensä sitten aina, se on kerran kuussa meillä ja siihen tulee sitten linkki Elämä ja Valon sivuilla. Ja siihen on ihan helppo, ei tarvitse kirjautua mihinkään, että siitä linkistä pääsee niin kuin suoraan sitten sinne mukaan. Ja nythän meillä sitten oli ensimmäinen se naistenpäivä, mikä oli siellä meidän seurakunnassa eilen, niin se oli niin kuin ensimmäinen sitten tämmöinen naisten päivä, mikä järjestettiin sitten yhteistyössä seurakunnan ja Elämä ja Valon kanssa. Ja sitten tätä me halutaan myös Elämä ja Valona tuoda niin kuin niihin paikkakunnille, mihin me tullaan ja niihin seurakunnan tilaisuuksiin, mihin me tullaan, niin halutaan myös tuoda naisten työtä niin kuin esille ja rohkaista niin kuin aina paikkakunnan seurakuntia, niin kuin rohkaista niin kuin siihen naisten työhön ja olla tukemassa sitten omalta osaltamme myös siihen. Ja nyt tuli niin kuin sellainen, että mutta tähän kohtaan on hyvä sanoa sitten, että Roni tulee laulamaan. Mua siunaa Roni valtavasti siitä, että Roni on niin semmoinen, jos voisi laittaa niin kuin johonkin jonkun kuvan niin kuin palvelualttiudesta, niin mä voisin laittaa Ronin kuvan niin kuin siihen. Ja se siunaa niin kuin mua. Ole hyvä, Roni. Joo, mutta se on totta. Onko tämä niin kuin saarnalaulu, Jussi? On tummat pilvet ylleen langenneet, ne varjoansa heittää eteen. Kun myrsky käy ja sade piskaa voimallaan, se multa hengen mieltä koettaa sammuttaa. On hyljättävä murhe maailman ja käännettävä katse Herraan, joka ristillä kuoli edestämme ja verellänsä meidät lunasti. Eikö hän sit
sitten tyynnyttäis myrskyn, jossa rakkaimpansa hänen on. Oi kiitos Jeesus kallis armostas, et yksin ei mun tarvit taistella. Sä Jeesus täytät sydämeni tyhjyyden ja tiedät mitä täyttämistä kaipaasee. Mä pyydän Herra hengen voimasi, et täyttäis se mun sydämeni, jotta Kristus kuva kirkastuisi ja voittajana kotiin saapuisin tuonne taivaan porteille asti. Kiitos virteni kun mun yltäisi. Tule polvistu ristin juureen. Siellä armo on niin ihmeinen, vaikka tie on kaita vaivalloinen. Se on tie, joka kotiin vie, vaikka tie on kaita vaivalloinen. Se on tie, joka kotiin vie. Se on tie, joka kotiin vie. Se on tie, joka kotiin vie. Aamen. Arvatkaa millä nimellä tuolla meillä päin puhutellaan Ronia. Hän tuntee siellä nimen Pavarotti. Yksi asia, mitä pitää sanoa tästä seurakunnasta, ei ole negatiivista, pelkkää positiivista ja ehkä vähän kateellistakin. Teillä on ihan huippumiksaustiimi tuolla noin. Kiitos Sakke ja kiitos Aapo. Just näin. Kiitos Petri ja kaikki muutkin. Niin kuin Roni vai kuka sanoi tässä alussa, että oli niin kuin semmoinen lämmin vastaanotto ja itse olen kokenut samoin. Lämmin hyvä vastaanotto ja ehkä vähän on myös kade tästä teidän seurakunnastakin, mutta hyvällä tapaa. Kattelin tuota pikkulavaa tuosta noin ja ajattelin siinä, että oispa meidänkin seurakunnassa se meidän lavais ton kokoinen. Joskus tuntuu, kun me mennään Ronin kanssa siihen meidän pikkulavalle, niin tuntuu, että ei me mahuta keskenäänkään siihen. Mutta Jumala toimii silti siellä. Se ei katso, että kuin iso se on, taikka kuin pieni se on. Mä oon katsonut tota videoa viime vuoden aikana hyvin monta kertaa ja se vaan jaksaa mua herkistää. Pienestä ajatuksesta lähti Elämä ja Valo -järjestö tavoitteena tavoittaa koko Suomen romaniväki. Ja voin sanoa, että siinä on onnistuttu. Multa on hyvin monta kertaa kysytty, että onko tämä Elämä ja Valo sitten pelkästään romaneille. Ei tietenkään. Ei tietenkään. Nytkin me ollaan tässä kaikki. Me ollaan Jumalalle kaikki sama-arvoisia, me ollaan kaikki hänen lapsia. Mutta jonkun vaan pitää lähteä liikkeelle. Romanit lähti liikkeelle, Elämä ja Valo-työ on saavuttanut hyvin monta romania uskon tielle, tietenkin Jeesuksen kautta, mutta hyvin moni on myös pääväestössä kokenut telttakokouksissa pelastuksen armon. Itse olen ollut tässä noin 10 vuotta mukana ja aamuyöllä, kun mietin Elämä ja Valo -toimintaa, niin tuli tämmöinen muisto mieleen, että pienenä poikana, kun omat vanhemmat oli jollain tapaa Elämä ja Valo -työssä, että
mä toivon, että mä saisin olla joskus mukana tässä elämä- ja valotyössä. Ja aamuyöllä 4 aikaa havahdoin siihen, että hyvänen hetki, mun toive on täyttynyt. Mä oon elämä- ja valotyössä mukana ja nämä perhetyö viikonloput, niissä ollaan hyvin aktiivisesti mukana, mutta ehkä kaikin eniten ollaan aktio- kautta lähetystyössä. Meidän sydämen asia on Latvia ja sinne viedään ihmisille evankeliumia ja humanitaarista apua. Elämä- ja valotyö on meidän kaikkien työ, se ei ole pelkästään romanityö, vaan se on meidän kaikkien työ ja muistetaan rukouksissa. Mä en ole opettaja, enkä mä ole evankelista, mä oon haastaja. Mä yleensä haastan itteeni ja mä haastan kyllä sitä kuulijakuntaa, kenen edessä mä olen. Ja nyt mä haastan itteeni ja mä haastan teitä. Onko joku kuullut sanonnan tämmöisestä, että edessäpäin on parempaa? Ja näinhän se on. Jeremia 29:11 sanoo näin, otan sieltä lopusta. Minä annan teille tulevaisuuden ja toivon. Mikä on se meidän tulevaisuus? Voi olla täällä maanpäällisessä elämässä, mutta se on kumminkin se päällimmäinen tulevaisuus on se, että missä me ollaan ilman murhetta, ilman kipua, ilman huolia ja siellä saadaan olla Jumalan kirkkaudessa. Mikä on sitten tätä meidän parempaa elämää? Hän, joka on joskus aukaissut meret kahtia, hän antaa meille tämän toivon ja tulevaisuuden. Hän antaa meille toivottomuuteen toivon. Mä oon semmoinen ADHD, mutta silti semmoinen melankolinen ihminen ja ei hirveästi tarvi mun ajatusmaailmassa tapahtua, kun se on ihan mullin malli. Ja ei tästä ei tule niinku yhtään mitään tästä mun elämästä. Ja jotenkin se mun ADHD-taso menee sinne alakuloisuuteen ja sitten ollaan siellä. Ja ilman, jos ei Jumala antaisi mulle siihen toivottomuuteen toivoa, niin voi sanoa, että kaapissa olisi monenmoista pilleriä, että saisi herättyä ja jatkettua tätä päivää. Mutta paras lääke on minun kohdalla ainakin se, että laittaa kädet ristiin ja sanoo, että Jeesus, johdata tämä päivä. Viime vuodet on ollut tämmöinen rukous meillä, että anna täsmäjohdatus. On ehkä puolivaarallinenkin rukous, että sitä tulee sitä täsmäjohdatusta aina silloin tällöin. Ja tämä toivottomuus, missä se näkyy? Se näkyy meissä ihmisissä. Mä teen hyvin paljon nuorten kanssa työtä Helsingin, Espoon, Vantaan kaduilla ja voin sanoa, että siellä on sitä toivottomuutta. Monta kertaa tuun kotiin sillä, että on päässyt hyvin vahvasti iho alle nämä nuoret, kuka on päihteissä ja kuka on muuten sitten vaan niin rikkinäinen, että yrittää tavalla tai toisella päästä tästä ajasta ikuisuuteen. Ja se on sitä toivottomuutta siellä. Ja tuntuu aina, kun menee sinne, että menee näihin kauppakeskuksiin tai asemille, niin pitäisi vaan kaiuttaa, että Jeesus auttaa, jos te otatte sen vastaan. Sanoo tutkijat mitä tahtoo, mutta hän on se todellinen toivo ja hän on se todellinen pelastus. No me eletään tässä maailmassa, missä me eletään, että kaikkia muita sanoja voit käyttää, mutta Jeesus-sana on se sana, mitä et voi oikeastaan missään muussa käyttää kuin seurakunnan sisäpuolella. Mutta uskon, että tähänkin tulee vielä muutos, että me ajetaan semmoiseen kohtaan tässä meidän Suomessakin vielä, että ainut toivo on Jeesus. Jotenkin kun näitä meidän edesmenneitä sotaveteraania on lukenut niiden lausahduksia, niin heitä on sodassa auttanut kuka? Jeesus. Ja he sitä niin kuin häpeä sanoo, että Jeesus on auttanut. Me ollaan monta kertaa käyty Latviassa ja siellä on ollut semmoista oikein semmoista täsmäjohdatusta. Ja erään kerran me mennään semmoiseen pieneen paikkaan kuin Jertsina. Tälleen leikkimielisesti niin se Jertsina on tämän seurakunnan kokoinen paikka.
leikkimielisesti. Mutta siitä vielä noin 10 kilometriä metsää päin, niin asuu semmoinen nainen kuin Silva. Me ei tunnettu tätä Silvaa ennen kuin sitten siellä paikalliset ihmiset sanoivat, että voitteko mennä käymään sen naisen luona, että kun me vie tätä humanitaarista apua, että hänelle on varmaan ruokaa ja hänelle on varmaan vaatetta. Niin tämä paikallinen mies lähti meille oppaaksi ja lähdettiin Silvan luo käymään ja kello on noin 9-10 joulukuussa. Tiedätte sen, että joulukuu on aika pimeätä aikaa ja jos ei katuvaloja ole, niin se on sitten pimeätä vielä tuolla maaseudun metsän siimeksessä. Ja meitä on, kuinka monta henkilöä, meitä on 10 henkilöä ja me mennään sinne Silvan oven taakse ja koputetaan. Miettikää sitä, jos sun oven taakse tulee joku tuntematon joukko illalla 10 aikaa. Tekeekö mieli avata? Ei tee mieli avata. Silva avasi oven ja rupeaa pakittamaan ja rupeaa itkemään. Ja me, että mitä tässä nyt niin tapahtuu, että pelästykö hän niin. Ja sitten se vaan siinä itkuseasta näyttää meille, että tulkaa, tulkaa, tulkaa. Meidän tulkki tulee sitten sieltä meidän kaikkien takanta ja rupeaa keskustelemaan tämän silvalaisen kanssa ja kysyy häneltä, mikä hänellä on. Ja sitten siellä itkun seassa tämä nainen saa sanottua, että hän on puoli vuotta rukoillut, että tulispa se Suomen ryhmä käymään hänen luona. Se oli hänelle valtava rukousvastaus, kun me mennään illalla myöhään hänen kotiinsa ja lähdettiin niin kuin tervehtimään häntä. Siinä rukoiltiin, Silva itki, me rukoiltiin, Silva vaan itki. Hän oli niin onnellinen siitä, että hänen rukouksia oli vastattu. Ja me saatiin antaa sitä humanitaarista apua. Ja hän tuli sitä hyvin iloiseksi. Ja hän aina sanoi sitten, että tulkaa hänen luo käymään. Ja usein ollaan kyllä käytykin hänen luona. Viime kesänä kävi semmoinen asia, että ollaan taas siellä sillä seudulla ja jotenkin me vaan lähdettiin ajaa sinne Silvalle päin. Ja Silvan tie on semmoinen, että sinne ei oikein mielellä autolla aja, koska yleensä sitten sen jälkeen saat Suomessa suoraan vielä korjaamolle sen auton, että siellä kysellään vähän niveliä ja pallonniveliä ja mitä koiraluita ja mitä kaikkea. Se on niin kuoppainen se tie. Silva tulee pihalle vastaan meitä, kun me taas saavutaan tämmöisen aktioryhmän kanssa. Ja hän menee niin tämmöiseen asuntoon ja rupeaa itkemään. Ja hän niin sanoo, että tuolla kuullaan. Ja taas tulee se meidän rauhallinen tulkki sinne, että mikä se on nyt. Ja sanoo, että hän on niin toivottomassa tilassa hänen elämässään. Hän rukoili, että lähetä Jumala joku uskovainen tänne näin, joka rukoilee hänen puolestaan. Ja 2 autollista tuli. Jumala lähettää toivottomuuteen. Kenet hän lähettää? Hän voi lähettää sinut, hän voi lähettää minut ja meidät. Joskus käytän semmoista sanontaa, että me ollaan Jumalan apulaisia. Ja näinhän se on. Jumala antaa meille, mene tuonne, mitä meidän pitäisi tehdä, mennä sinne. Meidän ei pitäisi kyseenalaistaa sitä, tuliko tämä Jumalasta vai ei. Mä monta kertaa sanon, kun multa kysytään, että miten sä Jussi kehtaat mennä niin johonkin tilaisuuteen, esimerkiksi tämmöiseen nyt monen kymmenen ihmisen eteen, että eikö sua nolota ja hävetä. Mä oon 25 vuotta ajanut hevosia, eli ollut ravitallilla töissä ja te tiedättekö, sieltä kavioista lentää kaikenlaista tänne naamaan. Sieltä lentää ihan kaikenlaista mönjää naamaan, niin mä oon sanonut, että mä oon niin monta kertaa menettänyt kasvoni huonossa asiassa, niin miksi mä en hyvässä asiassa sitä menettäisi? Me ollaan niitä täällä maanpäällisiä, tai täällä maan päällä ollessaan, niin me ollaan niitä jalkoja ja käsiä, mitä Jumala tarvitsee. Tarviiko siihen käydä jotain korkeakoulua? Ei tarvitse käydä korkeakoulua. Mitä siihen tarvitsee tehdä? Olla kuuliainen. Ehkä menettääkin niitä kasvoja. Yhden kerran lähdin kävelemään ja tykkään kävellä ulkona ja sitten semmoinen hölkkäilijä tulee vastaan, niin mä kuulen kehotuksen, että sano hänelle, että mä rakastan sitä.
Mä ajattelin, enhän mä nyt sano, että on niin hyvä vauhti päällä, että en varmasti sano. Ja hölkkäjä meni ohi. Ja tulee toinen hölkkäjä. Niin sitten tulee, no et ollut uskollinen, niin sä pyydät vaan, että puhu mulle, niin sä toimit. No et toiminut. Tulee seuraava hölkkäjä ja sano sille, että mä rakastan sitä. No mä pysäytän sen hölkkäilijän sitten. Niin se jää semmoiseen tämmöiseen asuntoon, ettei vaan pulssi sitten tipu alas. Mä sanon, että tiedätkö, mä saan kehotuksen, että mun pitää sanoa sulle, että Jeesus rakastaa sua. Niin se hölkkäjä katsomaan sanoo, höh, ja jatkoi matkaa. Mutta vaikka se sanoi höh ja jatkoi matkaa, mulle tuli valtava riemu. Mä olin sille äänelle kuulijani, joka sanoi, että sano, että hän rakastaa sua. Petri Harjula, sulla on varmaan käynyt, mä en tiedä kuinka vanha sä oot, mutta sulla voi olla elämän kokemusta. Niin sä tiedät Jeesuksen seuraajana, että siihen voi tulla, jos jonkin näköistä kuvioa vastaan. Välttämättä et tiedä tunnin päästä, missä oot. Eikö ole näin? Ne on vähän tutkimattomat tiet, ne Herran tiet sitten, kun hän lähtee johdattaa. No, onko se meidän tulevaisuus pelkästään sitä, että me perimme eräänä päivänä taivaan kirkkauden ja ootamme sitä vaan? Vai pitäisikö meidän tehdä tässä ajassa jotain? Haaste. Me tiedämme, että meillä kaikilla on hyvä tulevaisuus. Emmekö tiedä? Ei tässä maailmassa. Meillä voi olla vaikka kurja päivä huomenna maanantaina. Minulle ainakin huomenna maanantai työpäivä. Meillä on ollut naistenpäivä, oli eilen. Ja sitten me perjantaina valmistettiin sitä naistenpäivää. No minä olin miksaajana siellä, aamulla 9 mentiin ja sitten varmaan illalla 9 aikaa oltiin pois sieltä. Ja raskas viikonloppu. No aamulla meet töihin hiukan väsyneenä, niin ei tämä meidän maanantai-arki ole ennenkaan sitä, että jes, edessäpäin on parempaa. Mutta se on parempaa, että me perimme sen taivaan valtakunnan. Se on se paras juttu. Mutta nyt kun me odotetaan sitä, että kuunnellaan sitä pasunaa, että koska se kuuluu ja ollaan niin kuin, että kohta lähdetään tuonne yläpilviin, niin odotammeko vaan sitä pasunaa ääntä vai pitäisikö meidän tehdä jotain? Mitä mieltä te olette? Täällä on ainakin yksi evankelista, on katsonut joskus vähän nettiä. Mitä meidän pitäisi tehdä sillä välillä, kun me odotamme Jeesusta? Mitä työtä? Se on just näin. Ja jos me vähän mietitään sitä, että no mitä meidän pitää tehdä? Meidän seurakunnassa ollaan mietitty näkyä ja Åkerlundin Leifi, kun tuli meidän pastoriksi ja Leifi sanoi sitten siinä silleen hyvä, että miksi meidän pitää ihmisinä etsiä meille näkyä. Meidän seurakunnan nimi on Lähetyskappeli. Ja Jeesus itse on kirjoittanut tai sanonut, että menkää kaikkeen maailmaan ja saarnatkaa. Ei pelkästään saarnatkaa ja tehkää niistä hänen opetuslapsia, eli opettaa. Tässä on se meidän tehtävä, mitä meidän pitäisi tehdä sillä välillä, kun me ootamme. Täytyy sanoa itsekin, että kyllä ennenpä olisi kotona vähän selailisi TVtä ja oottelisi sen kautta Jeesusta. Mutta jos meillä on toivo ja tulevaisuus ja me tiedämme se, että me eräänä päivänä mennään taivaan kirkkauteen, niin miksi me ei tätä hyvää huippusanomaa, mikä muuttaa ihmisen elämiä, Ronin elämää on muuttanut, minun elämää on muuttanut, monien muiden ihmisten elämää on muuttanut tässäkin seurakuntasalissa, niin miksi me ei viiä tämmöistä sanomaa eteenpäin? No, meillä voi ruveta joskus ihan oikeasti vähän väsyttää. Voi olla, että työ painaa ja voi olla vähän, että en ehkä kehtaakaan ja tarvitsisi rohkeutta. Näin tapahtuu aika monelle. Mutta tämä tietokone tässä näin, tämäkin joskus väsyy.
Tämäkin joskus väsyy ja tämän näyttö rupeaa himmenemään. Niin mitä mä teen? Mä otan mun tietokonelaukusta, mä otan laturimen ja laitan sen pistokkeeseen. Ja hups, hetken päästä se kirkastuu ja sen patteri rupeaa täyttämään. Eli se ladataan täyteen. No nyt kun meille tulee sitten tämmöinen väsy ja ehkä rohkeuskin rupeaa tippumaan meiltä, että ei ole enää sitä näkyvää ja rohkeutta tavoittaa niitä hukkuvia sieluja. Mitä meillä on lupa tehdä? Vaikka 24 tuntia vuorokaudessa. Rukoilla ja pyytää. Hän kyllä täyttää sen mukaan, kun me otetaan sitä vastaan. Joskus kun ollaan kotosalla ja mä tykkään touhuta siellä kotonakin, että mulla on koko ajan jonkunnäköinen projekti siellä menossa ja yleensä se liittyy elämä- ja valotyöhön taikka sitten Latvia-työhön ja mun tehtävänä on sinne, että mä vien tämmöisiä nuoria aktioryhmiä sinne nuorista henkilöistä koostuen, niin mä katson aina laivamatkoja, kun kaikki on nyt noussut. Kaikki on noussut, enää ei ole halpaa mikään. Kaikki on, niin mä seilailen Ekerlainin sivuilla ja joka näissä laivayhtiön sivuilla ja koko ajan toimitaan. Sitten majapaikkoja katon, vaikka mä en tiedä, koska mä seuraavan kerran lähenkin, mutta mä katon valmiiksi, että mä löydän ne hyvät ja edulliset. Ja sitten mä kuulen toisesta huoneesta, kun siellä rukoillaan. Siellä vietetään aikaa, kenen edessä, Herra edessä. No sitten mä laitan välillä ton kannenkin, että pitäisikö munkin rukoilla. Mirjami rukoilee siellä ja viettää aikaa Herran edessä ja minä touhuan. Välillä tulee se, että onko mä nyt vähän menettänyt tämän, kuka oikeasti mun Jumala on. Että onko se tämä mun työ vai mikä. Mutta että siihen saa semmoisen sopivan yhteyden, niin rukoillen tee sitä työtä. Meillä on lupa rukoilla. Mä rukoilen melkein joka päivä, että anna Jeesus viisautta. Ja välillä sitä tuleekin. Mä haastan taas meitä. Nyt mä oon haastanut teitä viemään evankeliumia. Siihen ei välttämättä aina tarvitse sanoja. Eräs ruotsalainen pastori Uwe Lindesär sanoi, että elä evankeliumia todeksi sun arkielämässä ja tarvittaessa käytä sanoja. Ja hänelle tapahtui sitten sillä lailla, että hän on eräänä päivänä menossa oman seurakunnan tilaisuuteen, niin naapuri hihkaisee, että Uwe, hän on menossa jonkin toiseen seurakuntaan kasteelle. Ja Uwe, että no enhän minä ole edes sinua evankelioinut. Ja tämä naapurimies sanoi, oot joka päivä. Hänen elämänsä on evankelioitu. No niin. Matteus 25. Matteus 25 kertoo 10 morsiusneidosta. Jotenkin tämä Raamatun kohta on viime päivät ollut hyvin vahvasti mun mielessä. Että just tässä, että me tiedämme, että Jeesus on tulossa. Ja me odotamme, että Jeesus on tulossa. Eikö odotetakin? Mä odotan ainakin. Me odotetaan häntä, mutta ollaanko me välttämättä valmiina siinä? Siellä oli monta naista odottivat ylkää, mutta puolet heistä oli valmiina siihen, kun hän tuli. Meidän pitää myös pelkästään ei odotella, vaan olla valmiina siinä niin. Ja mitä se vaatii se, että me ollaan valmiina? Se vaatii sitä, että me ollaan puhtaita. Että meidän verenmerkki näkyy niin, ettei siinä ole likaa. Tämäkin on meille haaste. Ollaan niin lähellä Jumalaa, ettei siihen pääse mikään muu. Ei ole vaikeaa. Ei ole vaikeaa. Meillä oli tuossa viime keväänä, te varmaan tunnette täällä Porissa semmoisen miehen kuin Rainer Frisk.
kitarataituri, mutta tekee myös tämmöisiä äänitteitä. Ja hän teki Elämä ja valo 60-vuotisjuhlaäänitteen ja Raineri teki siinä paljon töitä. Ja sitten hän lähetti meille kaikille laulajille taustat ja sanoi, että harjoitelkaa nämä taustat. Että sitten kun on se äänityspäivä, niin sinne ei tulla enää harjoittelemaan. No, jotkut harjoitteli, mutta osa ei harjoitellut. Ja sitten kun me mennään sinne äänityspäivään ja sinne tuli osa ihmisiä sitten, mitkä ei ollutkaan harjoitellut, he odottivat sitä äänityspäivää, mutta he ei ollut valmiina, vaikka heillä oli se materiaali. Meillekin on annettu materiaali, Jumalan sana. Tämän mukaan meidän pitäisi myös olla valmiina. Ja jos et tiedä vielä, ootko valmiina, niin se löytyy täältä sanasta. Ja jos sana-aikaan ei sulle aukene, niin kädet ristiin, välttämättä ei tarvitse laittaa käsiä ristiin, niin voidaan rukoilla, että Pyhä Henki aukaise mulle tämä sana. Niin uskon, että se aukeaa. No, Raineri on tässä paikalla nyt toivottavasti, niin voin kertoa, että hän kyllä puhuu niille laulajille, jotka ovat harjoitellut nyt hyvin isoilla kirjaimilla. Mutta ensi kerralla he kyllä ymmärtävät sen, että kun Raineri laittaa materiaalia ja sanoo, että harjoitelkaa, niin enää sitä ei sitten harjoitella siellä studiopäivässä, kun äänitetään. Meillä voi olla kaikilla omia talentteja, eli Jumalan antamia lahjoja. Tässä oli tässä videolla Grönforsin Tino, ja joka päivä ollaan Tinon kanssa puhelimessa ja suunnitellaan ja mietitään ja tehdään melkein kaiken näköistä. Tinon kanssa käydään usein siellä Latviassa. Ja Tino on äärimmäisen hyvä puhumaan. Hän on hyvä saarnaamaan, mutta hän ei saarnaa. Mä soitin viime viikolla Tinolle ja pyysin, että jos ne tulee meidän seurakuntaan vierailulle, että järjestetään semmoinen isompi tapahtuma, niin Tino oli eka, että joo, hän lähtee mukaan. Sitten kun mä sanoin, että sä saarnaat, joo, ei, hän ei ole mukana siinä. Niin. Ja mä sanoin hänelle sitten, että sä oot eräänä päivänä voit olla vastuussa tossa, että sä oot piilottanut sen sun talenttis sinne peltoon. Mutta tää lähti mullekin sitten herättämään kysymyksiä, että miten sitten Jussi sun talenttia? Onko se käytössä vai onko se piilossa? Matteus 25 ja 14. Ja mä toivon sitä, että jos ja kun meillä on näitä talentteja, että me käytetään niitä. Tarkoittaako se sitä, että kaikkien pitää osaa laulaa? Tarkoittaako se sitä, että kaikkien pitää osaa puhua? Tarkoittaako se sitä, että kaikkien pitää osata miksata? Tarkoittaako se sitä, että mun nyt pitää lähteä, vaikka mulla ei ole rohkeutta, eikä mulla ole oikein taitoakaan sinne tuonne kadulle julistaa evankeliumia? Ei tarkoita. Se tarkoittaa sitä, että sä voit olla vaikka ihan luvalla siinä sun kotisohvalla ja muistaa esimerkiksi lähetystyön tekijöitä rukouksissa. Esirukoilija. Siis tässä työpaikassa on niin monta työtehtävää, että varmasti riittää kaikille. Yksi semmoinen ilmainen ja vaivaton työtehtävä tässä Jumalan palvelijana ja apulaisena on esimerkiksi se, kun mennään kaupan kassalle, hymyillään siinä. Siellä voi kaupan kassa kysyä sitten, että miksi sä hymyilet mulle? Siitä voi lähteä pieni keskustelu. Se on helppoa. Hymyileminen on helppoa. Silloin kun hymyilyttää, aina ei tarvitse hymyilläkään. Ei tarvitse rupea pumppaamaan. Se on helppoa tässä uskoelämässä, että sä voit olla juuri sillainen kuin sä olet. Sun ei tarvitse ottaa mitään roolia. Pesämaan Matti on varmaan porilaiselle tuttu. Pesämaan Matti antoi mulle kerran hyvän, mä asuttiin Ruotsissa Eskilstunassa, oltiin samassa seurakunnassa, niin hän antoi tosi hyvän käytännön raamattotunnin. Siellä oli pienossa semmoinen pienen kokoinen tyttö. Ja Pesämaa pyysi sen omassa saarnavuorossa tuu tähän viereen. Ja se tyttö meni ja se oli heti sitten
10 numeroa pienempi kuin Pesämaan Matti. Ja Pesämaan Matti laittoi oman puvun takkinsa tämän tytön päälle ja sanoi, että ei toimi. Tämä takki ei toimi sille. Mutta kun Pesämaan Matti otti sen oman takin ja laittoi sen omalle päälle, niin se näytti hienolta. Meillä kaikilla on oma tehtävä. Meidän ei tarvitse olla mitään, mitä me ei ollakaan. Ja kun me lähdemme liikkeelle, niin me voidaan siinä matkalla oppia. Mitkä oli nämä haasteet? Kun odotamme, että Jeesus tulee, me voidaan viedä evankeliumia. Tavalla tai toisella, jopa hymyilemällä. Toinen haaste oli, kun me odotamme häntä, että me olisimme valmiina. Kolmas haaste oli, miten me käytämme tätä meidän talenttia, mitä me ollaan saatu. Ei ole vaikeaa. Ja jos vaikeuksia on, tässä on hyvä oppikirja ja käsikirja, ja hän kyllä vahvistaa sen mukaan, eli Jumala, niin kuin me tarvitaan. Tämä on niin pienestä lähtenyt tämä elämä ja valo-toiminta, että uskoa on pitänyt olla. Ja tämä on pysynyt 60 vuotta pystyssä ja tuntuu, niin kuin, että ainakin tässä kohtaa, jos ei mitään hirvittävää mullistusta tapahdu, niin vauhti kiihtyy ja se kiihtyy yli kotimaan rajojen ulkopuolelle ja on kiihtynytkin jo sinne. Mutta mä joskus näen tämmöisiä, minulle ainakin semmoisia niin kuin unia, mitkä antaa toimintaohjeita mulle. Ja näin tässä muutama viikko sitten unen, kun olin ajatellut, että me ollaan paljon kierretty Latviassa, Bosniassa, Unkarissa käyty ja missä muualla, Kroatiassa, Latviassa ja Suomeen ympäri näin. Ja ajattelin niin kuin näin, että vuosi 2025 otetaan rauhallisesti. Annetaan enemmän aikaa omaa seurakuntaa, annetaan vähän enemmän aikaa elämään ja valolle, mutta lopetetaan semmoinen tavallaan juokseminen. Mä näin unen, että Jussi, tänä vuonna pitää jakaa evankeliumia, ensi vuonna tapahtuu jotain merkittävää, 26 vuonna, niin silloin ei enää jaetakaan niin paljon evankeliumia. Tämä riitti mulle. Välttämättä ei tapahdu ensi vuonna mitään, mutta tämä riitti mulle, että mulle ei ole vielä lupaa ennenkaan ottaa rauhallisesti, vaan evankeliumia viedään eteenpäin. Ja tähän haluan päättää tämän mun lyhkäisen puheen ja haastaa teitä. Työ on yhteinen, mitä me tehdään. Aamen. Rukoillaanko me? En tiedä teidän käytäntöä, mutta sanon sen kumminkin. Voin sanoa sitten tai jälkeenpäin, että 2 kertaa kävin Porin helluntaissa ensimmäisen ja viimeisen kerran. Mutta ei, jos koet ja haluat, että sun puolesta rukoillaan, niin siihen on mahdollista. Seurakuntalaiset tietää varmaan, ketä täällä on, niin ketkä on rukousavustajia. Ja jos haluat, että me rukoillaan, niin ollaanko käytettävissä. Mutta Jeesus, me kiitetään siitä, Herra, että me ollaan saatu herätä tähän armon päivään ja saadaan, Herra, olla sun omias. Ja me kiitetään, Herra, siitä sua, että sä tulit sieltä taivaan kirkkaudesta alas maailmaa, kävit ristin kuoleman meidän tähtemme, Jeesus. Herra, se oli sun vapaa valintasi. Me ylistämme siitä sinua ja kiitämme, Herra, siitä sinua. Herra, kiitos siitä, että me saadaan tässä siunata toinen toisiamme. Herra, sinä tunnet meidät kaikki yksilönä, sinä tunnet meidät kaikki yhdessä. Ja Herra, sä, Herra, näet niitäkin rukousaiheita ja rukouspyyntöjä, Herra kallis, mitä meidän sydämellä on, Herra, niin vastaa sen mukaan, Herra, niin kuin sinä parhaaksi näet. Herra, sä kävit siellä ristillä senkin vuoksi, että meillä olisi terveyttä, Herra. Niin, Herra, jos täällä on joku, joka sairastaa, niin Herra, laske, Herra, haavoitettu käteesi hänen ylle ja paranna, jos on sun tahtos, Herra. Kiitos Jeesus siitä, että me saadaan siunata, Herra, tulevia aikoja, jossa suot ne meille, että me voitaisiin, Herra, sun evankeliumia viedä eteenpäin, hyvää sanomaa, ja siunata niitä ihmisiä, jotka vie evankeliumia. Anna rohkeutta, anna täsmäsanomaa, Herra, heille. Ja Herra, anna semmoista täsmäjohdatustakin, että he osaavat mennä oikeaan paikkaan, oikeaan aikaan, oikeaan hetkeen. Kiitos siitä, että me saadaan siunata tätä seurakuntaa, pastoreita, vanhemmistoa, hallitusta, kaikkia työntekijöitä ja kaikkia seurakuntalaisia. Herra, siunaa, Herra, heitä. Ja Herra, anna, Herra, tämä
vuosi 2025 olla semmoinen armon vuosi tälle seurakunnalle. Ja anna oikein, Herra kallis, jos me nähdään ensi vuonna 2026, niin Petri saa oikein tuolla jossain työntekijäpäivillä sanoa, että se oli ihmeellinen vuosi se 25, että silloin seurakunnassa tapahtui läpimurtoja. Sitä me rukoillaan, Herra, että sä lasket, Herra, sun henkes, Herra rakas, tämän seurakunnan päälle ja aktivoi, Herra, niitä armolahjoja, mitä sä oot antanut tämän seurakunnan käyttöön, että, Herra, ne olisi käytössä, Herra kallis, sitä varten, mitä varten sä oot sen antanut. Jeesus, me ollaan tässä sun kasvojen edessä ja kiitetään siitä, että me saadaan olla sun omiasi. Aamen.